Powder Trans on teollisuuden jauhemaisiin kuljetuksiin erikoistunut perheyritys Varsinais-Suomen Liedosta. Kuljetustoiminta ulottuu Pohjoismaista Baltiaan ja laajasti eri puolille Länsi-Eurooppaa. Eri työtehtävissä vaaditaan erilaisia työvaateratkaisuja. Kaikista tärkeintä ovat kestävyys ja mukavuus. Blåkläderin tuotteille annettava saumatakuu kertoo laadusta. Verkkokauppa on tehnyt työvaatehankinnoista helppoa. Työntekijät tilaavat Powder Transin sopimusvalikoimasta tarvitsemansa. Käytössä on saldoraja ja toimitukset onnistuvat joustavasti toimipisteisiin tai vaikka kuljettajan kotiin. Yhteistyön kulmakivenä on oma yhteyshenkilö VTR:llä, asiantuntija, joka tuntee Powder Transin toiminnan ja työvaatetarpeet. Meille ei ehdoteta mitä tahansa, vaan juuri niitä ratkaisuja, jotka sopivat meidän toimintaamme, ja se on todella tärkeää. Myymälät palvelevat nopeasti ja joustavasti, erityisesti uusien työntekijöiden aloituksissa. Sopiva koko löytyy sovittamalla, painatus tehdään paikan päällä ja tuotteet saa saman tien mukaan.